Kemin seurakunnan 1600-luvun alun kirkkoherra Nikolaus Rungius, joka kuoli vuonna 1629 ja jonka ruumis muumioitui Keminmaan vanhassa kirkossa olevassa haudassaan, on jo aiemmista videoistani tuttu. Hänen muumionsa kuvannettiin tietokonetomografian avulla vuonna 2011 ja myöhemmin tutkimuksia täydennettiin varpaankynnen keratiinin, hiilen ja typen stabiili-isotooppianalyysein. Tulokset paljastivat tietoja kirkkoherran terveydentilasta, ruumiin mittasuhteesta ja ruokavaliosta, mutta myös näiden kolmen välisestä yhteydestä. Kuolinsyyyn todentaminen ei tietokonetomografisen tutkimuksen perusteella mahdollistunut. Vaikka erityislaatuisen vanha noin 69-vuotiaana kuollut kirkkoherra ei seurakunnassaan ollut, esimerkiksi 1700-luvun keskivaiheella keskimääräinen elinikä Ruotsissa jäi vain hieman yli 30 vuoteen. Kemin seurakunnassa vielä tätäkin lyhyemmäksi. Nämä keskiarvot ovat kuitenkin valtavan lapsikuolleisuuden tähden normaalin aikuisen elinkaaren tarkastelun kannalta vallan harhaanjohtavat. 15. syntymäpäivänsä selvinneiden elinikä nimittäin tavallisesti ylitti 50 ja jopa 10 eli jopa vanhemmaksi kuin Rungius itse. Kirkkoherra oli myöskin isokokoinen mies. Lähes 177-senttisenä hän oli pidempi kuin suurin osa aikansa pohjoiseurooppalaisista miehistä. Pituus viittaisi riittävään ravinnon saantiin lapsuusvuosina. Onkin todennäköistä, että pappissuvun korkeasäätyisenä jäsenenä Rungiuksen olisi ollut helppo noudattaa monipuolista ja jopa runsastakin ruokavaliota läpi koko elämänsä. Hänen painokseen arvioitiin 75 kiloa. Käytetty arviointimenetelmä ei kuitenkaan voi paljastaa lihasmassan tai rasvakudoksen määrää, vaan kertoo ainoastaan luuston raamien ihannepainon. Arvio ei vastaakaan havaintoja muumion ulkomuodosta. Ensinnäkin käsivarren asento paljastaa muhkean vatsanlinjan, vaikka ylipainon ohella selitys suurelle vatsalle saattaisi ainakin osittain olla kuoleman jälkeisiin muutoksiin liittynyt kaasumuodostus. Toisaalta myös eräät patologiset löydökset viittaisivat ylipainoon. Kaikkein vakuuttavin niistä oli diffuusin idiopaattisen luuston liikakasvun eli tuttavallisemmin DISHin aiheuttama muutos muumion alimmissa rintanikavissa. Tila esiintyy usein metabolisin oirehdinnnan, kuten ylipainon ja diabeteksen yhteydessä, mutta yhdistyy myös miessukupuoleen ja korkeaan ikään. On mielenkiintoista, että sitä on löydetty erityisen paljon keskiaikaisten luostarien kirkkomaiden painajista, ja sen esiintyminen on yhdistetty keski- ja uuden ajan eliitin rasva- ja proteiinipitoiseen ruokavalioon. Stabiili-isotooppianalyysit, jotka osoittivat kirkkoherra Rungiuksen typpiarvon erityisen korkeaksi, viittaisivat siihen, että hän oli korkealla ravintoketjussa ja kulutti varsin proteiinirikasta ruokavaliota. Myöskään hänen hammasterveytensä ei viittaisi runsaaseen sokerien nautintaan. 12 muun 1700- ja 1800-luvuille ajoittuvan pohjoissuomalaisen kirkkomuumion vastaava arvo osoitti myös heidän nauttineen kohtuullisen proteiinirikasta ruokavaliota. Tuolloin ravinto hankittiin karjanhoidon, metsästyksen ja kalastuksen avulla. Paikallisten makean ja murtoveden altaiden petolajien hyödyntäminen ravinnoksi todennäköisesti selittää sekä typpi- että hiiliarvoja. Erityisesti Kemin alueella lohisaalit olivat pitkään talouden kulmakivi. Petokalanan lohi on korkealla ravintoketjussa, jotka lisäksi ovat vesistöissä maallisiin verrattuna pidempiä ja monimutkaisempia, minkä johdosta typpiarvot rikastuvat voimakkaammin. Kirkkoherran typpiarvo osoittautui tilastollisesti merkittävästi verrokkiryhmän arvoja korkeammaksi, minkä voi yksinkertaistettuna tulkita merkitsevän suurempaa proteiinin osuutta ravinnossa. Uuden ajan kirkkoherrat olivat usein seurakuntiensa merkittävimpiä, arvostetuimpia hahmoja sekä johtavia ja erittäin rakkaita liikemiehiä. Rungiuksella oli siis etuoikeutettu mahdollisuus hankkia haluamiaan hyödykkeitä ja ruoka-aineita. Hänen kokonsa perusteella hän näyttää myös käyttäneen tehokkaasti hyväkseen tätä mahdollisuutta. Useat muutkin tekijät voivat osaltaan selittää Rungiuksen korkeaa typpiarvoa. Ensinnäkin verrokkipopulaatio eli häntä myöhemmin ajalla, jolla maatalouden merkitys ja hiilihydraattipitoisten typpiarvoa alentavien ruokien osuus ravinnossa oli jo 1600-luvun alkuun verrattuna kasvanut. Lisäksi kirkkoherra on mahdollisesti nauttinut enemmän nuorten, edelleen emiensä maidolla ruokittujen eläinten arvokasta lihaa. Imetys nostaa jälkeläisen seuraavalle ravintoketjun askelmalle. Tästä syystä typpiarvot jälleen rikastuvat voimakkaammin myös lihan loppukäyttäjissä. Joskus myös paikallisten vesistöjen huippusaalistajien hylkeiden lihaa nautittiin ravinnoksi, mikä selittäisi hyvin etenkin Rungiuksen korkeaa typpiarvoa. Hylkeen metsästys oli erityisen suosittua etenkin Suomen länsirannikon ja Lounais-Suomen pitäjissä, mistä Rungiuskin oli kotoisin
ja missä hän vaikutti ennen muuttoaan pohjoiseen. On mahdollista, että hän olisi päättänyt jatkaa hylkeenlihan kuluttamista vielä Kemissäkin, vaikkei kyseisen eläimen pyyntialueella kovin suosittua ollutkaan. Kirkkoherran isotooppiarvot myöskin kuvastavat ainoastaan hänen viimeisien kuidensa ruokavaliota, mikä ei kenties täysin vastannut normaalia. Hän eläköityi vuonna 1628 ja kuoli seuraavana vuonna, mikä saattaisi vihjata heikkenevästä terveydestä. Tämä taas olisi saattanut vaikuttaa ravintokoostumukseen tai jopa suoraan kudosten isotooppikoostumukseen. Onkin mielenkiintoista, että myös nälkiintyminen nostaa typpiarvoa. Samoin rungiuksenkin selkärankaan vaikuttanut DISH yhdistyy joko suoraan tai korkean proteiinisen ruokavalion kautta rikastuneeseen typpiarvoon.